Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Suomen autoverokannan takia on verovaroja putoamassa lähivuosina jopa miljardin euron edestä. Ainakaan tämä hallitus ei aio nostaa bensa- ja dieselautojen veroja, ainakaan millään lailla merkittävästi, jotenka kun sähköautoihin siirrytään ja niistä ei mene veroa, niin se verokertymä, se tulee pienenemään ihan valtavasti lähivuosina ja on jo nyt pienentynyt. Kysymys on siitä, että mistä sitten se vero kerättäisi. Aika vaikea saada läpi sellaista, että se kerättäisiin sähköautoista, niin kuin moni on ajatellut, että jos kerran siirrytään sähköautoihin ja niiden ajaminen on halvempaa, huolto voi olla kalliimpaa, mutta joka tapauksessa niin, että sähköautotkin sitten maksaisi oman vero-osuutensa. Ongelma on vaan se, että kun ollaan tässä EU:ssa ja on nämä säästötavoitteet ja rangaistukset, jos ei niitä saavuteta, niin on aika vaikea tehdä sillä lailla, että laitettaisiin sähköautoille merkittävä vero, koska jo nyt sähköautojen hankinta Suomessa aika paljon sakkaa siihen nähden, mitä sitä oletettiin tapahtuvan. Tuo talven, kovin kylmä talvi, jolloin sähköautoja jäi maanteille hyvin paljon jumiin, kun kertakaikkiaan akku loppui. Ja siinä on monia artikkeleja, joissa ihmiset kertovat oikein, kun on ollut kova pakkanen, niin miten ongelmallista on ollut ladata auto. Ei ole tahtonut löytää oikeita kaapeleita, ei ole tahtonut löytyä oikeita kunnossa olevia asemia niillä kovilla pakkasilla. Ja sitten se latautuminen on ollut hyvin hidasta. Ja kun kantamat on niin paljon pienempiä, niin monelle on käynyt niin, ettei ole pystynyt ennakoimaan. Niin tämä on vähentänyt kyllä jonkun verran sähköautojen hankintaa, mutta kuitenkin niin jotain tässä valtiokin joutuu miettimään. Ja yksi on ollut tämmöinen kilometripohjainen vero, mutta siitä ei nyt ole kauheasti ilmeisesti tuossa hallituksessakaan innostuttu. Se määrittäminen on hankalaa, koska se pitäisi olla oikeudenmukainen, eli ne, jotka joutuu ajamaan ostoksille ja muutenkin työmatkoja tai muita pitkiä matkoja vaikka maaseudulla, niin se pitäisi huomioida, että heille se olisi sitten ne kilometrit halvimpia. Toinen, että jos ruvetaan kilometriä seuraamaan, niin ihmiset ei ole kovin mielissään siitä, että tavallaan ollaan niin kuin tämmöisessä isoveli valvoo yhteiskunnassa, että jokaisen kilometriä sitten seurataan. Plus, että me tiedetään jo maailmalta, että on monia laitteita, joilla voidaan hämätä näitä seurantasysteemejä. Eli sillä ollaan sitten kilpajuoksuna korvaavien laitteiden ja rikollisten järjestöjen toiminnan kanssa, ei sekään kovin hyvältä näytä. Yksi mahdollisuus on sitten yrittää keksiä muita veroja ja hyväksyä se, että autoverot tulevat pienentymään. Tämä on sanotaanko, hyvin semmoinen vaikea kysymys, eikä ilmeisesti kukaan osaa siihen niin hetkessä antaa vastausta. Mieti, mitä sinä tekisit, kun veropohja pienenee, niin miten valtion tulo sitten kysymys jotenkin ratkaistaisiin. Tilaa kanava, kommentoi ja peukutellaan toisillemme. Kiitos, hei hei!